Hei, tervetuloa uuteen Rikosuoneen podcastiin. Toivon, että sulla on ollut hyvä päivä tai ilta. Ja otapa vaikka kauma kahvi tai kaakaoseen sun viereen. Ja laita tää podcasti pyörimään taustalle. Ja ennen kuin me aloitetaan, niin varmaan huomaatte jo tuosta podcastin kuvauksesta, että tää on tämmönen spesiaalijakso. Kun tässä jaksossa mä puhun 82 eri tapauksesta, Kirkkonummen kolmoissurmasta ja Hervannan metsäsurmista. Tai surmasta siis, pahoittelut. Ja mä toivon, että mun ääni kuulostaa tällä kertaa vähän paremmalta, kun äsken join tätä vähän vettäni. Mutta mä toivon, että tulette tykkäämään tästä ja aloitetaanpa nyt vaan. Aloitetaan tällä Kirkkonummen kolmoissurmalla. Kirkkonummen kolmoissurma on selvittämätön henkirikos, joka tehtiin Volssin kylässä Kirkkonummella 28 tai 29 heinäkuuta 1990. Sen uhreina kuolivat Veikko Antero Rytkönen, Berit Anne-Marie Andersson ja näiden 3 kuukauden ikäinen vauva Jessica Melanie. Pariskunta surmattiin teräasein, mutta vauva kuoli hukkumalla vesisängyn rikkouduttua. Rikosta tutkitaan 2 murhana ja kuolemantuottamuksena. Kirkkonummen kolmoissurma paljastui 3.1. heinäkuuta 1990 paikalle kutsutun poliisin tarkastaessa uhrien omakotitaloon. Uhrina kuolleen perheenäidin edellisestä liitosta saamat kaksoset olivat teon aikana olleet yökylässä muualla. Kirkkonummen kolmoissurman paljastuttua teosta epäiltynä pidätettiin mies, joka kuitenkin pian vapautettiin. Mies oli ollut aiemmin Berit Anderssonin kanssa suhteessa ja sitemmin uhkaillut naista. Syyskuussa 1990 pidätettiin ja vangittiin mies, joka oli Veikko Rytkösen vanhin poika. Hänet vapautettiin viikon kuluttua poliisin esityksestä. Kolmoissurma on jäänyt selvittämättömäksi, vaikka keskusrikospoliisi käynnisti aktiivisen tutkinnan uudelleen vuonna 2015. Rikostoimittaja Marko Niemi käsitteli Kirkkonummen kolmoissurmaa maaliskuussa 2023 Yle Rannan podcastissa Viimeinen johtolanka. Taustat ja uhrit. Veikko Rytkönen oli kotoisin Liisa-Allammesta. En osaa lausua kunnolla, ja muutti noin 10-vuotiaana perheensä kanssa Etelä-Suomeen, ensin Inkoosiin ja sitten Kirkkonummelle. Hän tapasi jo hyvin nuorena tulevan vaimonsa ja he menivät presidentin erikoisluvalla naimisiin. Koska Veikko oli vasta 19-vuotias, Kirkkonummella asuneelle avioparille syntyi poika vuonna 1966 ja 5 vuotta myöhemmin toinen poika. Sitten pariskunta erosi. Veikko teki työkseen erilaisia urakointitöitä ja myös hinauspalveluja. Berit Andersson oli kotoisin Kirkkonummelta. Hän sai silloisen aviomiehensä kanssa 80-luvun alkupuolella kaksoset, tytön ja pojan. Berit työskenteli ennen kuolemaansa siivoustyön johtajana. Veikon tavattuaan Berit ja hänen 2 lastaan muuttivat vuonna 1989 Veikon muutamaa vuotta aiemmin rakentamaan taloon Volssin kylälle Kirkkonummella. Huhtikuussa 1990 avoliitossa eläneelle Veikolle ja Beritille syntyi yhteinen tytär, joka sai nimekseen Jessica Melanie Andersson. Murhat. Viikonloppu 28-29.7.1990. Veikon ja Bertin talolla oli vieraita kyseisenä lauantaina. Yksi vierailijoista oli Veikon vanhin poika.
joka kävi puolen päivän aikaan palauttamassa isältään lainaamansa porakoneen. Koska hänen isänsä ei ollut kotona, hän lähti varsin pian pois. Peritin tuolloin 9-vuotiaat kaksoset päättivät samoihin aikoihin lähteä isänsä luokse yökylään, vaikkei tästä oltu etukäteen sovittu. Rikospaikka ja tekotapa. Tekoaika on rajattu lauantain ja sunnuntain väliselle ajalle kello 20:45–10:00. Poliisin näkemys on, että tekijä on tunkeutunut yöllä taloon ja yllättynyt makuuhuoneessaan nukkumassa olleet Peritin ja Veikon. Murtonjälkiä ei ole kerrottu olleen, joskin pääoven automaattilukko olisi poliisin mukaan asennettu väärin ja sen on voinut saada avattua jopa kammalla. Talo oli sisältä hyvin siistissä kunnossa, mutta makuuhuoneessa poliisia odotti tyrmistyttävä näkö. Surmatapa on kuvailtu erittäin raaksi ja tekijää poikkeuksellisen aggressiiviseksi. Ja poliisi on kertonut tekotavassa olleen mukana tunnetta, intohimoa ja päättäväisyyttä. Tekovälineitä on ollut 2 ja ainakin toinen on ollut jonkinlainen teräase. Poliisi on myös kertonut, että molempien aikuisten kallo oli halkaistu. Veikko on ollut löydettäessä sängyn vieressä polvillaan ja Berit sängyssä. Vesisänky oli lisäksi rikkoutunut ja vesi oli päässyt tulvimaan makuuhuoneeseen. Jessica löydettiin vesisängyn pohjalta ja hänen kuolinsyykseen paljastui hukkuminen. Mutta ei tiedetä, kuoliko hän vahingossa vai surmattiinko hänetkin. Ulkoisia väkivallan merkkejä hänessä ei ollut. Se on poliisin mukaan kuitenkin varmaa, ettei surmaaja ole voinut olla tekoa tehdessään tietämätön Jessican läsnäolosta. Varmistuttuaan uhrien kuolemasta tekijä oli mennyt keittiöön ja ottanut sieltä mukaansa kirjoittelineen ja siinä olleet noin 20 000 markkaa taitaa olla. Lisäksi hän oli tyhjentänyt uhrien lompakot ja ottanut mukaansa myös Veikon muistivihon, jossa hänellä oli hänen työasioihinsa liittyviä merkintöjä. Hänen epäillään poistuneen asunnosta olohuoneen puoleisesta sivuovesta, joka oli ollut poliisin saapuessa suljettuna, mutta lukitsematta. Tutkinta. Vuosi 1990. Rikoksen vakavuuden takia keskusrikospoliisi oli heti alusta alkaen tutkinnan aloittaneen Kirkkonummen poliisin apuna. Muutaman päivän kuluttua tutkinta siirrettiin kokonaan keskusrikospoliisin vastuulle ja he ottivat komentopaikakseen Kirkkonummen poliisiaseman. Tutkinnanjohtaja aloitti keskusrikospoliisin rikoskomissario Tuomo Kaha ja rikostutkijoina toimi alkuvaiheessa muun muassa myöhemmin julkisuudeksi tunnetuksi tulevat rikosylikomissaariot Tero Haapala ja Thomas Elfgren. Poliisilla ei ollut makuuhuoneeseen tulvineen veden takia kovin hyviä lähtökohtia tutkintaan. Ja lisäksi sade oli huuhtonut saviselle pihamaalle jääneitä jalanjälkiä. Myöskään merkittäviä silminnäkiä havaintoja ei ollut. Surmattujen ainoa lähinaapuri noin 100 metrin päässä ei ollut kuullut tai nähnyt surman viikonloppuna mitään epätavallista. Eivät myöskään hänen muut perheenjäsenensä. Naapuri oli sunnuntaina arvonnut Rytkösen perheen lähteneen lomamatkalle. Koska talon pihalla oli ollut niin hiljaista, myös naapurin koira oli ollut yöllä haukkumatta, vaikka sillä oli tapana reagoida myös Rytkösen vieraisiin. Pian tuli ilmi, että Rytkösten talolle oli ennen tekoa soitettu useita häiriösoittoja. Myös muut lähialueella asuneet olivat saaneet samanlaisia puheluita, eikä niillä poliisin mukaan ole välttämättä mitään yhteyttä veritekoihin.
Joitakin päivää ennen murhia Veikko Rytkönen oli myös saanut postilaatikkoonsa kirjeen, jossa hänet oli kutsuttu yöllä hinaustöihin Peuramaalle, jossa kukaan ei kuitenkaan ollut häntä vastassa. Tutkimuksissa paljastui, ettei kirjeen allekirjoittanut henkilö ollut todellinen. Ensimmäinen pidätys. Jo surmien paljastumispäivän iltana poliisi pidätti Kirkkonummella asuneen vuonna 1951 syntyneen Berit Anderssonin entisen avopuolison, joka oli myös surmatalossa asuvien kakkosten isä. Hänen kerrottiin uhkailleen Anderssonia heidän suhteensa päätyttyä. Ja lisäksi eräs Veikko Rytkösen sukulainen väittää kyseisen miehen uhanneen julkisesti tappaa Rytkösen. Hänet vapautettiin kuitenkin jo seuraavana päivänä, sillä poliisilla ei löytynyt mitään varsinaista näyttöä häntä vastaan. Poliisi pyysi kuitenkin havaintoja miehen käyttämästä autosta, harmaasta Toyota Hiacesta. Toinen pidätys ja vangitseminen. Keskiviikkoaamuna 5. syyskuuta poliisi teki toisen pidätyksen. Tällä kertaa kyseessä oli Helsingissä asunut ja valokuvamallin töitä tehnyt Veikko Rytkösen vanhin poika, joka oli myös juuri aloittanut opiskelun Hankehin kauppakorkeakoulussa. Hänen Helsingin keskustassa sijainneesta asunnostaan löydettiin verinen vaatekappale ja myös hänen sormenjälkiään löydettiin surmapaikalta. Iltalehti kirjoitti, että poliisi olisi alkanut epäillä poikaa tekijäksi hänen laatimansa kuolinilmoituksen perusteella, johon oli laitettu uhrien oikea kuolinpäivä, vaikkei poliisi ollut sitä paljastanut. Poliisi ei kyseistä huhua myöntänyt eikä kieltänyt. Samassa lehdessä uutisoitiin myös miehen rahavaikeuksista ja huonoista väleistä isäänsä. Epäilyn asianajaja kommentoi medialle ainoastaan, että hänen asiakkaansa kiistää syyllisyytensä murhiin. Lopulta hänet vangittiin teosta epäiltynä saman viikon lauantaina, mutta Helsingin raastuvan oikeuden silloisen oikeusneuvosmies Raija Toiviaisen mukaan vangitseminen ei tapahtunut todennäköisin syin, vaan koska oli syytä epäillä miehen osuutta tekoon. Hänet lähetettiin Pasilan poliisivankilaan ja häntä kuulusteltiin tiiviisti päivien ajan. Lopulta poliisi esitti miehen vapauttamista seuraavan viikon perjantaina. Tutkinnan johtaneen Tuomo Kuohon mukana laboratoriotutkimukset eivät tukeneet vangitsemisen katkamista. Sen sijaan keskusrikospoliisin toimistopäällikkö Antti Turkama kommentoi kyseessä olleen poliisin kannalta epäsuotuisan lainsäädännön vuoksi tehty päätös, ja että tutkimukset miehen syyllisyydestä tulisivat jatkumaan. Alibissa käsiteltiin tapausta vuoden 1990 loppupuolella, ja poliisi pyysi jutussa havaintoja punaisen Mazadan liikkeestä surmaviikonloppuna Kirkkonummella, tarkentamatta kuitenkaan miten se liittyy tapaukseen. Lähivuodet surmien jälkeen. Vuoden 1991 syyskuulla tutkinnanjohtaja Koho antoi Aamulehdelle haastattelun, jossa hän kertoi poliisin olevan varma, että surmien takana on vain yksi henkilö. Hän kertoi myös tapauksen olevan aina hänen mielessään sekä työssä että vapaalla. Vuonna 1992 Iltalehti uutisoi poliisin tutkivan surmien yhteyttä vuoden 1992 helmikuussa paljastuneeseen Punavuoren kaksoissurmaan, jota epäiltiin alamaailman välien selvittelyksi. Poliisi epäili Veikko Rytkösellä olleen yhteisiä huumekauppoja surmattujen miesten kanssa, mutta todisteita tästä ei saatu. 2000-luku. Helsingin Sanomat kirjoitti tapauksesta vuonna 2001 osana juttusarjaa, joka käsitteli pääkaupunkiseudulla tapahtuneita selvittämättömiä henkirikoksia.
Tapauksen alkuvaiheesta asti tutkinnan mukana ollut KRP:n rikosylikompan konstaapeli Jukka Karttu kertoo, että poliisilla on surmien tekijästä erittäin vahva epäilys. Hän kertoi lisäksi poliisin tutkivan muitakin vaihtoehtoja. Tutkinnanjohtajana toimi vuonna 2006 rikosylikomissaario Mika Haksinen ja vuonna 2009 rikoskomissaario Arto Tuomela. Molemmat spekuloivat lehtijutuissa teon motiiveilla ja syillä varastettuun tavaraan. 2010-luvun alkuvuosina tutkinnanjohtajaksi tuli rikoskomissaario Kimmo Huhta-aho ja hän toimii tehtävässä edelleenkin. Hän on antanut mediassa paljon kommentteja tapaukseen liittyen, mutta kertonut myös, ettei voi kommentoida tarkemmin jutun tutkintatoimia ja poliisin operatiivista toimintaa. Hän on myös kertonut olevansa optimistinen tapauksen selviämisen suhteen, mutta ei sitä, onko poliisilla joku tietty henkilö epäiltynä. Kuitenkin hän on kertonut uskovansa tekijän olevan vielä elossa. Joo, tässä oli tää Kirkkonummen kolmoismurha tai surma. Ja tää on aika mielenkiintoinen tapaus ja toivottavasti tää joskus ratkeaa. Joo, mutta mä vähän hyrppään tässä välissä vettä ennen kuin aloitetaan tää Hervannan metsäsurma, kun se olikaan. No niin, nyt on vettäkin juotu ja jos se kuuluu tässä videolla tai podcastissa itse asiassa kuuluu, niin no ei sille vaan mitään. Ei jaksa kaikkea poistaa tästä videosta, mä poistan vaan tarpeelliset osiot tästä videosta ja se on ihan hirveä pakko, mutta yleisin ei ole mun tarvinnut poistaa näistä mitään. Ei mun mielestä oikein kuulu sillä, että mä kerron miten nää kuuluukin mennä. Niin. Mutta nytten mä aion puhua tästä Hervannan metsäsurmasta, mikä myöskin löytyy täältä Wikipediasta. Hervannan metsäsurma on Tampereen Hervannassa 5. syyskuuta 2011 tapahtunut selvittämätön henkirikos, jossa surmattiin 42-vuotias kiinalaisnainen. Hänen kimppuunsa käytiin metsäpulla noin kello 20.50 hänen ollessaan palaamassa ruokatunnilta työpaikalleen. Ensiavusta huolimatta nainen kuoli vammoihinsa. Rikoksella ei ole lainkaan silminnäkijöitä, vaikka se tapahtui keskellä päivää melko vilikkaalla alueella. Tapahtumat. 42-vuotias kiinalaisnainen Jung Jin työskenteli Nokian yrityksessä Hermion tiedepuistossa maanantaina 5. syyskuuta 2011 noin kello 11.50. Hän lähti ruokatunnille kotiinsa, jonne oli oikopolkua pitkin 700 metrin matka. Naisen ollessa matkalla takaisin hänen päälleen hyökättiin noin kello 20.50, kun matkaa oli jäljellä enää noin 130 metriä. Uhri löytyi kevyen liikenteen väylältä, joka lähtee Visiokadun päästä kohti Näyttelijän katua. Surmaajasta ei saatu lainkaan silminnäkijä havaintoja, vaikka ensimmäiset auttajat olivat nopeasti paikalla heidän kuultuaan englanninkielisiä avun huutoja. Rikos myös tapahtui melko vilkkaalla väylällä, minkä lisäksi lähistöllä oli pientaloja, toimistorakennus ja koirapuisto. Itse surmapaikka on kuitenkin kävelytien ainoa kohta, johon ei ole suoraa näköyhteyttä. Poliisi sai tiedon tapahtuneesta kello 12.54 aikaa. He olivat paikalla nopeasti. Ja etsi tekijää usean partiovoimin siinä kuitenkaan onnistumatta. Kun tapahtuneesta julkaistiin ensimmäisiä uutisia internetin keskustelupalstoilla
levisi huhu, jonka mukaan samoihin aikoihin kateissa olleen tamperelaistyttö Karoliina Kestin ruumis olisi löytynyt. Surmantekotavasta poliisi kertoi vain, että sitä ei suoritettu ampuma-aseella. Suomen Kuvalehden tieteen mukaan kyse oli teräaseesta. Tutkinnallisista syistä poliisi ei kuitenkaan vahvistanut väitettä. Tutkinnanjohtaja Pasi Nieminen ei elokuussa 2018 ottanut kantaa siihen, oliko surma-ase poliisin hallussa. Surmaaja ei ryöstänyt uhrin rahoja eikä tehnyt tälle seksuaalista väkivaltaa. Poliisitutkinta. Surman jälkeen poliisi suoritti usean päivän ajan maastoetsintöjä tekopaikan läheisyydessä. Poliisilla oli käytössään metallin ilmaisimet, minkä lisäksi se sai apua puolustusvoimilta. Näköhavaintoja pyydettiin erityisesti näyttelijäpuistosta kohti Näyttelijän katua noin kello 13 juostesta tummahiuksista miehestä, jolla ei ollut yllään lenkkivarustusta. Poliisi piti mahdollisena, että tekijä oli saattanut juosta TGL:n linjalla 30 kulkevan bussin. Kuulusteluja tehtiin siksi bussin kuljettajille, jotka olivat olleet surman saattuessa lähistöllä. Epäilystä julkaistiin luontokamerakuva 3. syyskuuta. Kyseessä oli suomalaisen näköinen mies, jonka pituus oli 180 senttiä, paino 80-85 kiloa, ikä 25-40 vuotta ja ruumiin rakenne hieman roteva. Poliisi kuitenkin ilmoitti 6 päivää myöhemmin, ettei henkilö liity surmaan, sillä kuvan kellonaika ei täsmännyt surmahetken kanssa. Lopulta tuntomerkkejä ei voitu antaa, koska niistä ei ollut täyttä varmuutta. Tampereen kiinalaisyhteisö antoi lokakuun 20.11. lopussa 6 000 euron vihjepalkkion, joka myöhemmin nostettiin 10 000 euroon. Se ei kuitenkaan vaikuttanut merkittävästi vihjeiden määrään. Vajaat puoli vuotta rikoksen jälkeen yhteydenotot olivat vähentyneet selvästi. Poliisilla oli kuitenkin käynnissä useita tutkintalinjoja tapahtuneesta. Lisäksi se oli lähettänyt Kiinaan virka-apua, jotta uhrin läheiset saataisiin kuultua. Heinäkuussa 2013 Aamulehti uutisoi, ettei tutkinnoissa oltu edistytty, vaikka poliisi oli saanut Kiinasta käyttöönsä kuulustelunauhan. Teoriat. Läheltä surmapaikkaa metsään johtaa kapea polku. Tutkinnanjohtaja rikoskomissario Pasi Niemisen mukaan surmaaja tuli todennäköisesti polkua pitkin, yllätti uhrin takapäin ja poistui samaa reittiä. Niemisen mukaan surmasta tekee poikkeuksellisen sen takia paikka ja tekotapa. Hänen mukaansa teon suunnitelmallisuudesta ei ole näyttöä, mutta myöskään motiivin puuttuminen ei ole mahdotonta. Elokuussa 2018 Nieminen piti todennäköisimpänä, että uhri valikoitui sattumalta, sillä mitään motiivia ei löytynyt. Tässä oli tää spesiaali podcasti tai jakso, miksi haluatte kutsua tätä, niin mä toivon, että piditte noista tapauksista ja mä itse toivon, että niihin joskus tulee ratkaisu. Ja yleisiä mulla on ollut tapana kommentoida näitä tapauksia silleen, että mitä mä itse mietin, että se on saattanut tapahtua, mutta näissä on vähän silleen itse en näis oikein sillä pystyä ajattelemaan, mitä olisi tapahtunut, että pitäisi enemmän saada silleen kantaa näihin tai silleen enemmän tietoa näin, mutta mä toivon, että te nautitte tästä podcastista ja muistakaa kommentoida alas, mitä piditte ja tykätkää, jos tykkäsitte ja tilatkaa tämä kanava, jos se auttaisi mun tätä podcastien tekoa hyvinkin paljon. Mutta heippa kuuntelijat, pitäkää hyvä päivän jatko tai iltaa huomisiin tai no seuraavan kerran.